Lähtökohta, että mitä ollaan lähdetty tekemään, Juoppohullun päiväkirja, joka perustuu erään Juha Vuorisen kirjasarjaan, joka sisältää aikamoista materiaalia. Joo. Niin mä ajattelin, että ihan lähtökohtaisesti, ihan ensimmäisenä, että se mitä tämä elokuva ei voi tehdä, että ei saa kaunistella, että ei saa pyytää anteeksi. Tai ehkä voidaan ajatella, että ihmisten nuoruudessa olisi voitu kokeilla moninkinlaisia asioita, mutta niistä ei vaan puhuta. Tämä vaan näyttää ne mun mielestä tällä hetkellä aika ilman, että sinänsä on provokaatio. Mm. Mutta ihmisistä on vaan paha nähdä asioita, mitkä, niin kuin, mitkä yleensä pidetään semmoisina pyhinä salaisuuksina, joita ei kerrota. Mutta kyllä toi yhteiskuntaluokka, mihin nämäkin kundit kuuluu, niin kyllä siellä aikamoisia tarinoita kuulee ja näkee, ja ei tarvitse olla tätä porukkaa, vaan ihan, niin kuin, ihan tavallinen keskiluokkainen ihminenkin. Mutta jos ajattelisit, että tämä elokuva olisi kondoomi ja se olisi juomukondoomi, niin täällä on nyt siis juomuja, joista osa tuntuu ihanalta ja osa sattuu. Niin se on aika hyvä. Siellä on vähän sellaisia piikkejä sisäänpäin, niin. se on kyllä. Se on kiehtovaa. Ei kuulkaa menkää! Ryypätään.